monesko täällä pitää siivota? Jaa, tietäisitpä miten sotkuun paikat menevät, kun sinä olet ollut täällä vähän aikaa. Jaha, täällä sitä riittääkin siivota. Kuules nyt, Vesseli, pidä hiiren painike pohjassa, jos haluat lakaista. Lakaise roskat tänne. No mutta, älä Okei, nyt on 2 kertaa jäljellä. Hyvä. Voi! Ja vielä 1 kerta. Tämähän menee niin hitaasti, että varpaan kynnet ehtii kasvaa. Tämähän menee niin hitaasti, että varpaan kynnet ehtii kasvaa. Päivän hetket pian on poissa. Hyvin siivottu, hyvä. Kuulehan, nyt tuli minun mittani täyteen. No niin. Nyt saat nähdä jotain jännää, Vesseli. Okei. Katsos tätä, pikkuvesseli. Auta palloa vierimään koko matka. Varo reikiä. Kenelle tavara kuuluu? Paina, kunnes kaikki napit ovat valkoisia. Etsi ääneen kuuluva kuva. Korjaa kananmuna. Minkä värinen sekoitus? Paina tähteä. Korjaa kananmuna. Mikä ei kuulu joukkoon? Kenelle tavara kuuluu? Oikein. Justiinsa. Minkä värinen sekoitus? Kuinka monta tavaraa ympyrässä on? Surkeaa. Juhu, hyvin menee. Ota kolikko kiinni. Sinne meni. No mutta tietenkin. Minä löysin. Hyvä, painan nyt justiinsa. Nopsasti. Hyvä. Ha! No niin. No mutta hieno suoritus. Oh hei! Tjoff! Ai, kolikko tarttui magneettiin. Ensin laitetaan koloon 5-senttinen ja sitten painetaan nappia.